Morjes, Marko Vahdefas-kanavalta. Mulla on tänään aikomus esitellä yksi omista nupeistani, Italian ihme. En ole aikaisemmin paljon italialaisesta soittokamosta kuullut, että enemmän kaikki ostaa jenkkikamaa ja sitten niin Briteistä tullutta, että Voxit ja Marshallit ja Mesa Boogiet ja kaiken kaikkiaan tämmöiset näin on tunnettuja, mutta Italiasta on viime vuosina tullut hyvin paljon mahtavia soittokamoja, ihan kielistä, pedaalista, kitaroista ja erilaisista vahvistimista, nupeista bassokamosta lähtien. Itse löysin aikanaan semmoisen merkin kuin DV Mark, eli tässä tämä yksikanavainen hirmu. Tämän merkin malli on Little 40 L34, eli 40-wattinen ja toimii L34-putkilla. Tässä on mahtava määrä ominaisuuksia ollakseen aika pieni kompakti paketti, mikä ei juuri paina. Isoin ominaisuus, mistä mä itse pidin, ja tavallaan DV-markki ottaa itselleen hirveän paljon kunniaa, on Continuous Power Control. Eli sä pystyt määrittämään sen wattimäärän, mikä tässä on käytössä, kun soittaa. Eli isoimmilleen, kun se vääntää, niin päästään 40 wattiin, ja kun tiputetaan, niin pienimmillään se on 1 watti. Ja sen voi vielä puolittaa, eli takapaneelissa on puolituskytkin, millä sä voit sitten tiputtaa sen 40 wattista 20 wattiin, jolloin se on sitten isommillaan 20 wattinen tai pienimmillään 0,5 wattinen. Eli niin kuin livenä ja studiossa varsinkin niin kuin aivan mahtava ollut, että pystyy vähän hakemaan sitä omaa soundiaan paremmin ja miten niin kukin haluaa. Ja niin kuin headroomia pystyy sillä tietenkin säätämään. Muutenhan tässä on kaikki nämä sämysäätimet, että on bassolle ja midlelle ja high-puolelle. Masteri on tuossa noin ja gaini täällä. Presence on laitettu tähän myös, mikä on täsmällis varsin hyvä. Niin kuin oikeasti hämmästyttänyt itteni monta kertaa ja monta tuttua, jotka on testannut tätä. Se todella vaikuttaa siihen soundiin ja todella tuo niin uusia ulottuvuuksia. Sen kanssa on ollut tosi kiva opetella tulee toimeen. Yksi kiva ominaisuus tässä on myös, tähän on rakennettu oma boosti. En ole kaikissa vahvistinmalleissa nähnyt itse tätä, mutta takana on jalkakytkimelle paikka ja sä tiputat, kun laitetaan se päälle, niin sä tiputat vahvistimen tehoa 6 desibeliä. Jonka jälkeen sä saat sitä se solo boosting, kun sä laitat vaan jalalla polkaset sen pedaalin päälle, niin se nostaa sen signaalitason ylöspäin, jolloin taas päästään saada niin semmoiseen solo boostiin. Ihan kiva, jos ei niin halua välttää hirveätä määrää pedaaleita ja niin poispäin. Ja se ei oikeastaan väritä sitten taas itsessään sitä soundia. Et moni tykkää sillä, että kun sä haluat boostaa soloa, että sä saat sen oman soundis esille ilman, että se niin värittyy joidenkin muiden overdrive-vekottimien sun muiden kautta. Niin tässä se tosiaan niin vahvistimen oman soundin nostaa ylöspäin. Tässä on hyvin lähtöjä. On katsottu, että täällä on 4 ohmin, 8 ohmin ja 16 ohmin lähdöt. Eli melkein mikä kanssa kaappi tulee vastaan, niin tämän pystyy lykkäämään kiinni. Takana on efektilenkki. Ja siellä on erikseen vielä semmoinen säädin, mitä itse nyt en ole hirveästi käyttänyt, mutta mahdollisuus pidentää putkien elinikää tai lyhentää niitä. Eli vias oma säädin. Yksinkertainen nappula pohjaan tai ylös vaan, niin sä voit valita, että kuinka kovaa tämä boost, niin tavallaan laittaa niin kuin putket niin kuin koville. Että sä voit ajaa putkia mahdollisimman kuumana ja saada niistä niin kuin kaikki tehot irti, tai sitten sä voit keventää sitä kuormaa ja pitkittää putkien elinikää. En osaa sanoa, että kuinka paljon se niin oikeasti vaikuttaa siihen, mutta mielenkiintoinen ominaisuus, varsinkin jos tykkää vaihdella putkia paljon ja noin, niin ja ne nyt ei ole maailman halvinta ja helpointa näiden putkien vaihtaminen kuitenkaan, niin hyvä ominaisuus sillä lailla. Täällä on jalkakytkimelle oma lähtönsä. Eli tässä on tämä DV-markin oma. Tämä on 2-kanavainen. DV-markilla on useampia eri malleja. Tarvitaan vain tätä soolokytkintä tässä näin. Sitten on efektilenkki. Sen jälkeen lähdöt kaapeille, eli 4, 8 ja 16 ohmia. Tässä on puolituskytkin, eli Pentode kautta Triode-malli. Me ei ole käytetty puolitusta näissä meidän Soundiglypheissä. Tässä on bias-kytkin, eli juuri se, että kuinka kovalla teholla putkia ajaa, että haluaako säästää niitä vai kuormittaa. Tietenkin pitkittää elinikää, jos niitä ei kuormita ihan täysillä. Ja sitten on oma servisahuoltoportti tuossa noin, että se voi liittää tietokoneeseen. DV-markilla on oma käsitietokone, mikä se voi lykätä kiinni, jos niin haluaa tarkkaan, että sitten saa tietää putkien kunnot ja tuommoista noin. Nyt me ruvetaan soittelemaan ystäväni Jyrin kanssa. Ja käydään läpi vähän erilaisia soundeja ja pääsette sitä kautta niin selville, että kuinka monipuolinen vahvistin tämä oikeasti on.
mulla tuli siis etsimättä mieleen Lenny Kravitz tuosta DV-markin soundeista. Olihan siinä aika paljon niissä soundiclipeissäkin, ainakin niissä jutuissa, mitä sä soitit ja testasit, niin semmoista Kravitz-maista funk rock soundia. Joo, ja itse asiassa funkikin kävi mulla mielessä muutamaa kertaa siellä, kun vedettiin, että niin se... Tavallaan jollakin lailla hyvän mielen soundeja melkein. On joo, ja se on kuitenkin toi niinku selkeästi ainut, mitä se ei ole, niin se on noita, ei ole nykypäivän haikein vahvistin. Sieltä vaan, että ei mennä ihan oikeasti tosi raskaisiin säröihin niin kuin omilla niin kuin säätövaroillaan. Toki sillä saa ihan hyvää ruttua sillä loppupuolella ja niin kuin laittaa puolitukset päälle ja tiputtaa tehoja, niin sä saat oikein hyvinkin muroille sen koko soundin. Säröpuolikin on tosi laaja, mutta tosiaan kaikkein ehkä se niin kuin raskain osasto jää pois ihan selkeästi. Se clean-puoli on mulle itselle ollut tossa se tärkein, että se toimii, se on tosi hyvä. Tai semmoinen, mistä mä pidän, ja siinä on laaja paletti käytössä muutenkin, että miten pitkälle sitä pystyy niinku viemään siellä säröpuolellakin. Studios on ollut aivan loistava. Livenä mä tarvin sitä oikeastaan vain siihen, että niinku, mä käytän pedaaleja niin paljon, että se pitää olla hyvä cleani, minkä päälle on hyvä ja helppo rakentaa niinku soundit. Ja niinku, se ottaa hyvin vastaan pedaalit, että sielläkin niinku, oman bändin kanssa niin meillä on jotain biisejä, mitkä on tosi raskaita, niin kyllä se niinku toimii. Se on, mutta se, että niinku itsessään semmoisenaan, niin ei ole tosiaankaan semmoisen niinku yhden haikean soundin begotin tavallaan, että luukut auki ja niinku soittaisi sillä, niin ei ole siihen homma. Mulla tuli monta kertaa mieleen siinä, että tähän kun löysi joku säröpedaalin, niin, ja sitten jos pantaisi yhteen niin vähän niin kuin sitä ominaista niin säröä, mitä siinä kaavissa itsessään on, voisi saada kyllä aika hauskojakin niin haikean soundeja sitten saa ihan oikeasti yllättävän tiukkaa kamaa studiossa aikaiseksi. Ja sitten mä kans tykkäsin, tietenkin kun se on yksikanavainen, niin se tulee sinne melkein automaattisesti. Mä itse tykkään siitä, että kun cleani menee pikkasen ruttuun sit, kun lyö kovempaa, koska kyllähän se pysyy aika puhtaana. Joo, pysyy, ja tossa ei tule niinku ihan täysin esille noissa klipeissä se, että kuinka pitkään se saa menemään puhtaana. Että laitetaan se täydelle 40 wattin teholle, siinä on tosi pitkä se headroomi. Ennen kuin se niinku oikeasti rupeaa säröytymään yhtään, niin sitä saa avata aika kovaa. Et se on oikeastaan ollut niinku keikoillakin ihan mukavaa, että siinä on niinku pystynyt, kun oppii tunteessa vahvistimen, niin on pystynyt niinku hakemaan tiettyjä juttuja tosi helposti. Mutta studiossa se on älyttömän monipuolinen. Mut itse yllätti ihan täysin. Studiossa mä oon käyttänyt nyt tämän uuden bändin kanssa, niin mä oon ollut tosi tyytyväinen. Mä tykkäsin, että kun sulla oli passiivimikit, mulla oli aktiivimikit, sulla sai parempia soundeja. Mun mielestä. Joo, se on makuasia. Mutta ja just se, että siihen pitäisi käyttää ehkä enemmän aikaa, että sä löydät sitten ne. Että toi oli kuitenkin tommonen aika yleispiirteinen ja semmoinen suuntaan antava klippi. Se, että sit kun se oikeasti istuisi alas lähtisit rakentamaan, niin mä luulen, että aktiivimikelläkin sen saa hyvän soundin. Mutta joo, sä oot ihan oikeasti mun mielestä tuossa kun soiteltiin, niin ihan selkeästi jotenkin passiivimikkien kanssa asettu paljon helpommin. Tavallaan semmoiseksi hyväksi soundiksi. Totta kai, ja sehän on, ajatellaan just noita EMG-mikkejä, mitkä mulla on, niin se on niiden tarkoituskin, että se oikein nappaa, tarttuu sitä, tulee oikein pureva sitä soundista. Joo, niin, kyllä. Varmaan voisi saada munkin mielestä toimivan soundin. Niin. Joo, ja siis näin muutenkin mä oon tuosta vahvistamista tykännyt sitä, että se on aika pienen kokoinen ihan oikeasti. Kohtallaan se isot tehot ei tarvi käydä salilla treenaamassa, että sä jaksat koko sun setupis kantaa keikalle mukana, vaan siis se on oikeasti todella hämmentävän kevyt. Joo, mä kans muistan, kyllä mä kokeilin sitä kanssa. Joo, ja silleen mukava, kyllä sun keikolla toiminut tosi hyvin. Ainoa, että mä nyt hajotin kesän keikolla sitä efektilenkiä, että mä en tiedä mitä helvettiä tapahtuu, että huoltoon menee. Mutta sitä sattuu. Rapatessa roiskuu, että kulutustavarana sitä loppujen lopuksi kuitenkin on. Kaikki on. No mä en tiedä mitä tapahtui, se vaan meni tossa kesäfestarikeikolla. Se vaan meni. Joo. Ei voi mitään. Mutta siinä oli pieni DV-markki teille. Vahdepats kiittää. Palataan asiaan. Moro.